Mä haluan olla rehellinen teille. Tosi moni mun kaveri ja myös tubettaja on sortunut tähän samaan. Se on tietty niiden oma asia, haluaako ne kertoa siitä. Mut mä oon kuullut, että joku ottaa meistä mallia. Että me ollaan niinku roolimalleja. Niin mä haluan vaan sanoa teille sen totuuden, että kannattaa oikeasti miettiä, että kenestä ottaa mallia ja millaista mallia ottaa. Joku varmaan muistaa sen mun yhden talvivideon, missä mulla oli sytkäri kädessä. Ja ihmeen pitkään tää on pysynyt salassa. Mut nyt mun on vaan pakko kertoa teille. Mä enää halua olla niinku epäreilu. Mä haluan olla rehti teitä kohtaan. Mä haluan kertoa teille totuuden. Kertoa, että mitä mä oikeasti oon. Mä poltan tupakkaa. Tää voi kuulostaa oudolta. Ettekä te varmaan usko mua. Niin mä ajattelin nyt näyttää teille. Todistaa.